Hei vielä, what's up, this mega meininki siellä on monimedokki playstation, tervetuloa uudelleen mun videon pariin. Jos haluat tähän ASMR Fortnite-videon, laita alas saman tien kommentti, että ASMR-video, niin jos saadaan 200 ASMR-video-kommenttia, niin mä teen semmoisen. Mutta tämä ei ole ASMR-video, tämä on normaali puheinen video. Squadimatsissa ollaan Sua Kingsin ja Finlandialin kanssa. Tuti hakee voittoa, what's up babies, mitä äijät? What's up, what's up? Yo, Pleasant Park, kuten huomaatte, mä ostin uuden skinipakin, 20 meni, tubemassit meni siihen, mutta oli sen arvosta, mä rakastan tätä. Mä en oikein tykännyt tästä lohikäärmeestä alussa, kun se tuli, mut nyt se. Mitä tää ajaa alussa? Okei, mä annan yhdellä äijällä niinku pari heduun tänne. Täällä kuole. Täällä pumpi. Nice, mä tuun hakee. Mä tuun hakeudutte. Mä jätin sinne ylös. Tai ulos. Ylös. Joo, pääs. Mä tuun hakee. Ja jos otuus täällä päin, laita saman tien tilanappia pohjaan. Sä et missaa mitään mun striimeistä. Tänne tulee äijä. Ei tuu enää. Nois. Mä saan AR-kartan. Nyt näyttää peli erittäin onks hyvältä. Onks siellä AR? Ei ollu. Mukaan. Hei, tänne tulee äijä. Minä menen. Atakan nice. Levitti hyvin. Mennään suoraan saman tien toisten kimppuun. Tossa lentää yksi äijä. Mä näen. Mä en enää saa sitä, se on vielä alla. Tänkö joku. Missä on? Mä näen sitä. Ton mä haluan antaa, tolle mä haluan yhdessä. Yeah, let's go! Mä annan yhdelle keskellä kenttää. Se ampui tonne päin. Salee. Mitä mun lagas? Mitä kävi? Asilla äijä. Ai vitsi. No oli kummat niin loveet. Sorry bro. Mulla ei matsku. Mä tapaan yhä äijä, mulla ei matsku. Tiedätkö miksi mun lagas? Murrot soitti. Äijä, mulla on niinku täällä tappanut 50 äijää, mut mulla ei yhtään matskua. Mä sain sen. Mä olen laittaa kampaa, tuu tänne blokki. Tuu blokki tänne. Joo, mä tuun. Lakaatko sun vieläkin? Joo, vissi. Älä lakaa bro, tästä on hyvä peli, mulla on 5 tappoja. GG's in the chat lagi. Pistä kampaa. Tässä vaiheessa kun vedetään campfire, niin laittakaa tilauksia tää kanavaa ja laittakaa liikeen. Jos saadaan 333 liikeen, niin mä oon holleen. Onks miniluoteja? Ei, mulla ei mitään luoteja. Ja laita ilmoitus päälle. Ei oo sitäkään oikein. Mut mulla on tää aarekartta, varmaan hakee se. Se on... Come on. Okei. Vissi jostain Northwest. Joo. Mä menen luuttaa ton äänikentä tapoin. Missä ampuu? Onks toi puska? En mä usko. Mä käyn nopein luuttaa tänään ja sillä on skari. Tää talas on joku. Mä mento. Mitä? Sillä on snippuu. Ei vitsi. Missä on? Ei, se ei saa tapettumaan, sillä on snippu, nussika se nopee. Missä se on? Täällä. Aha! Lolle ro. Bro, no one can kill my boss, bro. Okei. Okay. Älä nyt kyllä mennä niin huonosti. Siis tää uudes muunis ei saa, ei vaan saa tappoja, tietkö, mikä vähän nihkee. Hei, tää on niinku jossain Haunted Hills, mennä hakee tää. Tulkaa sit perässä. Et sä veli nään, kun mä tulen tänne. Laita tilaukseen mun kanavaa. Jos et oo vielä laittanu, niin please. Atakan sanonolle jotain, että laittaa bro. Ootko sanoo? Okei, okay, tää on niinku way back. Osa täällä. Täällä. Yes. Nyt jos joku tulee mua vastaan, niin mä oon dead. Joten tulkaa please mun perässä. Älä käyttäkö mun yksin. Mun tappaa teillä. Meillä on yhteensä 11 tappoa. GG's in the chat, baby. What are you talking about? 33 äijä jäljelle. Kyllä tästä tuli hyvä. Tuossa on myös kultainen Wendy. Mulla olisi yksi mini jollakin ja sininen SMG tää.
Mulkin on siinä SM, mutta tulkaa täällä on aika paljon lootia, tulkaa tälle puolelle. Täällä on tyyli yksi chuggi musta tuntuu. Mä toivon, että kukaan ei tuu mun eteen, mä en käsittää pelaa nyt yksin kenenkäänkaan. Näyttää siltä, että ei oo, mutta ei sitä ikin tiedä. Visit hän on nyt tiltit tavarissa, mutta tiltit tavarissa. No mennään sitten käymään tiltissä tämän jälkeen. Sopii. En sä veli nää, kun mä tuun nää. Mä en tiedä, onko siellä oikein käyty vai ei. Mutta aika pelattavan näköistä, ei oo käyty. Okei, okay, nice. Siinä on yksi chest and barrels. Sinne kettä. No täältä on se iso pottu. Täältä voi hakea, jos haluatte. Missä tää on? Joo, onko siellä mitään ritteitä? Epäilen suuresti. Chugi, mä sahkaan sen nopea. Täällä on skarei. Kolla on kaksi kappaletta, tulkaa oikein. Onks ne niitä feikkejä skarei? Ei, yksi normi, yksi feikki. Mä nykään vihaan P-Compact SMG, P90-sii. Ne ei oo niin hyviä oikeesti. Kun mä kuulin Scar, mä lennän nopea. Tässä on. Sä et saa maki, bro. Mä... Ootteks se joku... Kisa meneillään vai? Missä se on? Näkisit? Joo. Ai toi sininen vai? Joo. Okei, easy clap, easy clap. I see. No, touchy, mulla on kolme isoa pottua sit on lolo, jos kiinnostaa, niin I can give you some. Kuka oli ison potun? Miten te suoritte tää jostain, god damn. Tästä on iso pottu, ottakaa iso pottu. Täs. Täällä on salle jossain campfire muuten, voidaan käyttää sekin hyödyksi. Kysymys kuuluu, missä se on? I don't know. Miks täällä olis campfire? Miks ei? No tuolla ainakin. Siellä on ainakin Lego vending machine, jossa saattaa tulla jotain nami, joten mennään kattoo. Mitä tää ei yrittää tulla ilmapalleenkaan mun ohi, bro? I don't like you, bro. Tässä vaiheessa, kun me etsitään miehiä tälleen, niin laita likee. Tilaa kanava. Saa jakaa yhdelle friendille, jos on semmonen. Jos ei, niin... Normi friendi kelpaa. Mitä, oliks hauska, bro? Eiku ei sulukkaan. Yks kaks friendi. Joo, yks campfire, easy clap. Ota campfire. Mut täällä on se ole jossain, eiks täällä mukaan campi missään? Täällä on medkitti, tuu safkaa sua kinks. Eiku meillä campfire voida vetää se. Bro. Kaks esti. Mitä peli nää? Tulkaa geminit. Tai tui... Täällä on iso juoma. Mä voin kantaa sen, tulkaa käydään minit. Tai mä voin kantaa sen. Tai ihan... Mulla on yksi iso jokannus, mä käyn minit. Okei, okay, ota tästä, mä droppasin tähän. I see you baby, tuolla lähtee. Tuolla ainakin yksi quad crusher. Crusher, mikä se onkaan, niin mennään sille kattoo mikä meininki. Oliks täällä vaan yksi vai? Jätä camper, ratakaan tuu tänne. Ei jätäkään tarvi. Mihin mä tarvin camper? Ah, et sä tarvi. Haluat tulla tänne päin. Mut hei, mitä mieltä oot oikeesti tästä skinistä? Kattokaa kuinka hieno tää on. Backblingi. Maksu 20, sai kahden skinin. Plus sen gliderin. Mitä? Ai, me pitää hakkaa matskua. Tässä modis oikeesti, tai siis normi modi, tää modi, mut sille ei oo matsku oikein. Ei ookaan, mulla on vaikka kaksi. Älä kiroile, bro! Ei vitsi. Mä en näe mitään. Okay. Päivitys oli kyllä huono. Se päivitys oli sika huono oikeesti. Meidän pakko mennä hakkaa matskuun, sori. Nähä, bro. Mulla on niinku tällä hetkellä 500-600 matskuun max. No niin on mullekin. Te voitte kaikki tilaa Soa Kingsin kanavaa, Soa Kings YouTube löytyy. Soa Kings nimellä. Soa Kings nimellä, käykää tilaa, hän tekee sinne Agario videoita, että jos kiinnostaa. Ei nyt oikeesti. Fortnite. Haikel Games ja tälleen. Pullaat. I see you baby, bro, muista sä puhut tällä hetkellä 10 000 ihmiselle.
Mun videot kattoo 10 000. Eilen mä laitan videon kattoo 10 000 näyttökertaa jo. Big time mix, you know, I love you all, you know what I'm saying. Täällä toinen iso juoma. Oh, I'm dips on that, you know, dips. Ei bro, mä juon sen, okei. Bro, sinä juot max. Mä nää, you know, itse mä en oo vetänytkään ilmapallolta. Holy shit, nää boys. Oha, mä en tiedä, että toi toimii tolleen. Tos on rifti bro, silleen, just so you know. Täällä on vitusti jengi, holy fuck. Älä kiroile bro, okei, mennään sinne päin. Joo, sorry. Mut jos mennään sinne, mä haluan kuolla. Tästä tuli hyvä peli, you know. Tää on tää niinku elästä niinku matsku, joo, you know. Meitsi vaan vetää täällä. Tällä kertaa mä oon mennä syömään chicken wingsia, you know. Mennään riftille, tuu. Mä en kyllä osu mihinkään, holy shit. Hei, alueet tulee, turhaan mennään tuonne, alueet tulee. Dallas. Ei mennä tuonne alti vaan. Mytöt tulkaa vaan. Joo, en mä tain näitä alueita. Järjätään ne vuorelle, tuu. Ai, tää on vuorelle, täällä, ajatakaa, täällä on jengi. Vitsi, Dallas, tuu tänne nopee. Älä näytä missä oot, älä näytä sun sijaintia. Et sä veli nää, kun mä pääsen sanon pois antaa, täällä. Et sä veli nää. Yks on nokattu. Holy damn! Se on yks olovi. Miten mä saan tän pois? Tuolla on turretti. Täällä on heti jengi. Hyvä. Mä oon sun 2-4 äijää. Tossa on jengi. No tähän pelihän näyttää, ui vitsi hyvältä, ei näytäkään. Et sä veli nää, tuolla äijä. Yks bammin näkönen äijä, you know what I'm saying. Onks se lengi? Ois siellä on hemosota, ois sanonut heti. Oo, mä tapoin sen joka ihan ylhäällä. Ai, joka oli täällä? Joo, se ihan ylhäällä. Vitsi, mulla ei mitään, tuolla on yksi bambi. Hei, kaksi ajan enää jäljellä, bro. Tää on GG's in the chat, tälläkin mä pääsin syömään chicken wings, ei. Antakaa mun saada 10 tappoa tästä pelistä, bro. Mä tapaan tän yhden bambiin, älkää jättäkö, you know. Täällä on yksi bambeus vuoheus, you know what I'm saying, baby. Yksi bambi on täällä, you know, bro. Yksi bambi, you know. Bro, pitää sinä yrittää. Easy clap. Hei, molemmat, tulkaa täällä molemmat. Mua pelottaa nyt tällä hetkellä. Oh, GG is in the chat! 20 bomb, bro! Mon tappa teillä oli. GG's! Tosiaan tässä oli... Mulla on niin paljon. Sulla on niin paljon, 4 tappua, bro, I see you. Hei, kiitos paljon sulle, että katsoit tämän video. Kiitos jätkille, että olette mestoilla. Tästä tuli voittopeli. Mä lupasin teille viime videossa, että seuraavassa videossa tulee voittopeli. Pistäkää tilauksia kanavaa, kanava. Nähdään ensi videon parissa tai ensi streamin parissa. Sen takia laittakaa ilmoitukset päälle, että ette missaa sitä. Ja laita taas kommentti, jos olet ASMR-videolla. Me nähdään ensi videon parissa. Se olisi pii! Yes.